Não me zoe, pá. Moi. Missä sä oot? Hetkinen, siellä on maailma ankeisää, niin mitä ihmettä? Joo. Nyt mä tuun kyllä. Pasi, joo, moro. No mitä sä täällä kesken lyöt? No ku, en mä saanut unta. Aako? Lasketaanko sit lampaita? Voidaan me kokeilla. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, 10. Mitä toimii? Lampaiden laskeminen on ihan vanhaa aikaista. Lasketaan mieluummin mäkeä. No, se on aika kivaa. Tosi kivaa. Sä oot Pasi hyvä kaveri. Olisiko aika mennä nukkua? Joo, kello on aika paljon. Mennään.